He rakastaa tätä. Voitte ottaa tämmösiä pieniä palasia. Näin. Ei tarvi pelätä, ne ei pure. Niillä on niin pienet hampaat. Ihan jokaiselle voi antaa. Muistu kyllä on. Näin. Saatte tämän itselle. Koko kori. Olkaa hyvä. Ой, как хочется. Вожатая сказала, что вот этот ягель для оленей как шоколад. Ой, как хочется. Ой, как вкусненько. А ему надо тоже. Карми. Это все можно скормить, да? Да, сказали всю корзину. Valmiita, niin voitte jättää korit tähän ja tuosta portista Okei. pääsee pois. Joo. Hei hei. Kiitos. Hei hei.